Moikka moi kaikki ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään mä teen videon, jossa mä maistelen thaimaalaisia herkkuja. Tai mä en ole ihan varma, onko kaikki näistä kylläkään thaimaalaisia herkkuja, mutta ainakin jotain aasialaisia luultavasti. Mutta nämä on kaikki ainakin ostettu Thaimaasta 7-Eleven nimisestä kaupasta. Ja pakko kyllä sanoa, että mä en usko, että tästä tulee mulle kauhean nautinnollinen video, koska jo pelkästään ulkomuodon perusteella, niin musta tuntuu, että mä en kauhean monista näistä tuu tykkäämään. Ja toivottavasti ei haittaa, että mä en käytä nyt mitään tämmöstä ulkoista mikrofonia, koska toi mun mikrofoni on varmaan jotenkin rikki. Se pitää aina semmoista ihme propelliääntä, kun mä kuvaan, niin mua ainakin ärsyttää se ääni tosi paljon, niin mä ajattelin, että mä kuvaan nyt sit ilman sitä. Mutta täällä saattaa ehkä hiukan kaikuu, mutta toivottavasti se ei haittaa teitä. Mutta lähdetään maistelemaan. Aloitetaan tällä. Eli tää on durian tää hedelmä, mikä siis haisee luonnossa, niin kuin, luonnossa ollessaan hedelmänä niin tosi pahalta. Ja se on monissa hotelleissa ja kaikkialla kielletty, että sitä ei saa viedä sinne. Mä en tiedä haiseeks nää karkit miltään, tuskinpa, mutta tää ainakin on ihan Product of Thailand. Hyvitä, haisee kyllä tähänkin pahalta. Kauhea haju. Oh. Ah, hyi että. Mä en osaa oikein sanoa mikä tää on, mut siis mun mielestä maistuu siltä, että tais niinku pilaantunut. Oh. Ihan järkyttävä. Hyi että, kuka syö tämmöstä? Joo, jos annetaan arvostelua 1-5, niin mä annan kyllä 1. 5 on paras, 1 huonoin, niin mä annan 1 tälle durian karkille. Hyi. Sitten coffee shot cappuccino. Mä luulen, että tääkin on varmaan ihan thaimaalainen, eli kahvikarkkia. Maistuu kahville. Ei ole niinku makee ollenkaan. Vähän semmonen kermatoffee kahvi juttu. Kahvikarkille annan 2/5. Se oli ihan ok. Sitten joku unicorn, tämmönen yksisarviskarkkihömpäkkä. Mä en tiedä, että tää ei varmaan oo thaimaalainen, mutta mun oli pakko hankkia tää, koska tässä oli niin söpö ja ihanan värinen tää ulkokuori. Eri tämmöstä turkoosia ja pinkkiä lakua. Ihan ok, mutta tosi tämmönen niinku tekemällä tehty maku. Ei yhtään semmonen niinku luonnollinen. Ja tosi tämmönen teollinen jotenkin. 2/5. Sweet and sour tamarind. Näistä mä tiedän, että mun poikaystävä ainakin tykkää, nää on sen lempikarkkeja. Mun mielestä tää on joku hedelmä tai joku luontojuttu tää tamarind. Hyi että. Au, tää on kovaa. Tää on ihan kivikova. Ihan järkyttävää. Oh my god. En mä oikein osaa kuvata tämän maku, mutta järkyttävä maku. Tää oli ehkä kamalin tähän mennessä. Jos mä voisin antaa 0, niin mä antaisin 0/5. Aivan järkyttävä. Mä en tiedä, kuka näistä syö. Yäk. Hirveä. Sitten seuraava gummy choco strawberry. Ihan jees. Mä annan tälle 2.5/5. En mä näitä silti ostaisi enää uudestaan. Pineapple.
vitamiin C 15 milligrammaa. Oi, sydän. Tää on ihan hyvä. Vähän niin kuin joku pastilli. 3/5. Hyvä, hyvä. Levätikut. Mun tulee jo valmiiksi oksennus, kun mä ajattelinkin näitten makuu. Oh, nyt on niin ällöttävä, että mä en kestä. Oh, mikä haju. Oh my god. Oi että, hyihem. Oh, mä en tiedä pystykö mä tähän. Oh. Mä rupean melkein itkettää. Okei, tämä maku ei ole niin kamala, mutta se ajatus siitä, että sä syöt jotain levää, jota haju on jotain niin hirveetä. Oho, mä en pysty enempää. Oh, ihan järkyttävää. Hyi. Tolle levätikuille mä annan 1/5. Paitsi mä antaisin 0, jos voi antaa 0. Jos voi antaa 0, kai mä päätän sen, mä annan 0. Banana candy. Joo. Mustia. Oh. Siis tää ei oo ees niinku paha makust sinänsä, mutta tää on tämmönen niinku tosi limainen tämmönen niinku löntti. Joku nuuskalöntti, mitä sä syöt. Hyi. Oh. En tykkää. Banana candy saa 1/5. Joo, 1/5. Sitten, mä en tiedä, että tämä ei taida olla thaimaalainen, mä en tiedä minkä maalainen herkku tää on. Herkku ja herkku. Mutta tässä on ilmeisesti sitruunaa ja ei kun toi limeä ja mansikkaa. Tekin on pastilli. Huh! Oh my god! Herranjestas! Mä en pysty tätä syömään. Oh! Siis mä koskin kielellä tähän ja tää oli niin kirpeet. Ihan tajuttoman kirpeet. Mä ikinä maistanut mitään näin kirpeet. Oh! Huh! Tässähän sulla on hampaat, jos mä laitan tän niinku kokonaisena suuhun. Okei, mä koitan. Oh. Ah, en pysty. Oh. Ihan hirveen kirpeä. Oh my god. Siis jos joku on todella kirpeen ystävä, niin tässä siis mansikka lime ihan älyttömän kirpeä. Liian kirpeä mun makuun. 1/5. Jos mä tykkäisin kirpeestä, niin silloin tais varmaan joku tosi superhyvä herkku mun mielestä. Mutta siis ei tää ollut niinku pahamakunen, mutta mä en vaan pysty syömään näitä, koska nää on niin tajuttoman kirpeitä. Tai ainakin vähän niinku heräs tässä. Facetival Mixed Fruits Festival. Tääkin on Akiko, tää on varmaan joku Korea tai jotain, en tiedä. Ei ollut. Ne on aika hyviäkin. Joo. Ne on aika jees. Nää saa multa 3.5/5. Peanut chicken flavor coated. Eli peanut pähkinöitä. Jotain pähkinöitä. Missä on kananmakunen päällinen. Oh, haisee ihan kanankakkaus. Jos ei ota huomioon tätä hajuu, niin ihan jees. Vähän niin kuin jotkut suolapähkinä. Mä annan näille 3.5/5. Koska mä voisin ihan hyvin syödä näin. Ihan jees. Sitten mä en tiedä mikä tää on. Tää ruskea joku hedelmä mikäliä. Kuva. Tamarind. Aa, tää on tamarind kans. Tamarind candy artificially flavored. Okei, elikkä nyt tulee toinen jo tamarind.
En mä kyllä tästäkään tykkää. 2/5. Tai 1.5/5. Ei, siis en. Ei. Kiwi apple lime. Jotain nallekarkkeja. Tuoksuu kiiviltä. Ihan okei. No on niinku noita pehmeitä nallekarkkeja, missä on tommoista kirpeätä sokeripäällystettä. Annan 3.5/5. Koska näitä mä voisin ihan syödä. Hello Kitty -karkki. Tää on varmaan ihan hirveen makunen, mutta oli söpön näköinen. Tää on vaahtokarkki. Ihan perus vaahtokarkki. Mut joo, en tykkää vaahtokarkeista, joten 2/5. Mä söin sen toisen korva. Sitten joku tämmönen pinkki strawberry tape -rulla. Hyi. Tää on ihan tämmöstä limasta. En mä edes viitti yrittää ottaa tästä irti. Eihän tästä lähde tästä irti. Tää on ihan liimantunut tähän paperiin. On tää ihan niinku semmonen teollisen mansikan makunen, mutta en mä tiedä miten tätä syödään. Joten 0/5, koska mä en tätä pysty syömään, koska siinä menee ikuisuus, jos mä irrotan sitä tästä paperista. Mä oon jättänyt viimeisen mun lempparin viimeiseksi. Ja mä tiedän jo miltä maistuu ja mä oon maistanut tätä nimittäin pandan flavor, tämmönen kakkurulla. Ja tää on tosi hyvää. Tähän mä siis tutustuin tuolla Singaporessa. Mä en ole ikinä ennen maistanut tämmöstä pandan niinku kakkua. Mut mä maistoin siellä korealaisessa ravintolassa tätä. Ja se oli ihan sairaan hyvää. Niin sen takia mä uskalsin myös täältä Thaimaassa koittaa tätä. Ja tää on tosi hyvää. Ja tää saa multa 5/5. Kiitos kun katsoitte tän videon ja toivottavasti nähdään ensi videonkin parissa ja laittakaa mulle ihmeessä kommenttia, että minkälaisia videoja haluaisitte jatkossa nähdä ja haluatteko esimerkiksi enemmän ASMR-videoita vai jotain muita tämmösiä ihan niinku normivideoita tai kenties, että jos mä koitan jotain thaimaalaisia kosmetiikkatuotteita tai jotain muuta vastaavaa. Mutta voittaja on tässä ja nähdään ensi videon parissa. Moikka!